uuden vuoden kunniaksi. Erää Saab 9.3 Turbo Edition malleja. Erikoishintaan. Aja turbolla valioluokkaan. Musiikin mestarit. Uusi keräilysarja nyt lehtipisteestä. Joka toinen viikko lehti- ja CD-levy. Täydellinen johdanto suurten säveltäjien elämään ja musiikkiin. Osa 1. Tchaikovsky. Mukana korkealaatuinen CD. Tutustumisinta vain 3,45 €. Musiikin mestarit nyt lehtipisteestä. He ovat ylpeitä työstään. He tekevät puhdasta jälkeä. Lisää laatutyöstä ja laatutakuu yrittäjistä osoitteessa laatutakuu.fi. Kotimaisiin klassikoihin voi loihtia pikanttia terää maailman mauista. Testaa vaikka aurinkokuivattua tomaattia tai punaista pestoa makaronilaatikossa. Uusia makuja syntyy rohkeasti kokeilemalla. Se on poika taas nutkunut kaupungilla. Kaikilla ei ole paperitonta taloushallintoa, eikä myöskään joulukuun kirjanpitoa tehtynä. NetVisor. Reaaliaikaista taloushallintoa ilman paperia.